eyes are passing by over my shoulder. Days turn into weeks as I'm growing older. At the break of dawn, I can't stand up straight. At the end of day, I just can't see clear. My body feels so heavy and my head is turning slow. Nothing seems to be working right. I feel like a walking dead. Something's chasing me inside. It's too much panic that I can't hide anymore. It feels like my only chance is to run forever, never to look back again. No more never. Days are passing by over my shoulder. Joo, puolisentoista tuntia takana ihan kevyttä hölköttelyä, 750 nousumetriä ja tästä on vielä parikymmentä minuuttia tuohon pelkkää alamäkeä tuohon alas, mihin jätin fillaria. Ja joo, mukava olla taas juoksun parissa. Mä oon nyt ottanut tosi easy tässä. Mulla on myöskin, tästä on nyt 2 viikkoa kulunut tuosta maratonista, minkä mä juoksin. Mulla on vähän toi plantaarifaskiitti vaivannut oikeassa kantapäässä. Antanut sille kunnon lepoa ja se alkaa tuntua paljon paremmalta nyt. Mutta tässä on ollut hyvä aikaa nyt suunnitella tulevaa ja asettaa vähän tavoitteita tulevalle vuodelle. Ja voisin niistä vähän puhua nyt. Elikkä mulla on 3 isoa kisaa, 3 isoa tavoitetta. Eli Trail MM-kisat toukokuun puolivälissä. Sitä ei ole joukkuetta vielä valittu, mutta sinne jos mahtuu joukkueeseen, se taitaa olla joku 100 kilsaa, vähän yli 100 kilsaa ja 5 tonnia nousua tai jotain semmoista. Sitten Ylläspalas Hetta, heinäkuun puolivälissä. Nutsin loistavasti järjestetty tapahtuma. Hieno kisa, hieno mennä takas sinne. Sitten Vaaroja Ultra, 130 kilsaa, kauden päätös. Loistava tunnelma ja polkujuoksun kauden päätös. Siellä on loistavat bileet kisan jälkeen ja muutenkin hienosti järjestetty tapahtuma. Sinne on hieno mennä takaisin juokseen. Ja vähän harmittaa, etten pääse karhukierrokselle tänä vuonna. Tai voisin mennä, mutta siinä on 2 viikkoa välissä Trail MM-kisojen ja karhukierroksen välissä. Et se on vähän turhan tiukka setti vetää. Mutta sinne ihan varmasti jossain vaiheessa menee takaisin juokseen taas. Ja tänäkin vuonna menen kyllä sinne Rukalle vähän fiilistelle tunnelmaa ja vähän talkohommia. Ja huolta ja kannustaa kavereita sinne. Mutta ja todennäköisesti tuun kyllä juoksee lyhyempiä kisoja myöskin siinä välissä. Et noin ne 3 isoa kisaa, mutta sitten todennäköisesti Aulonko-treili kesäkuun lopussa taitaa olla. Meen sen hölköttelee juokseen niin kovaa kuin pääsee. Taitaa olla 20 kilsaa matka ja varmaan jotain muutakin lyhyempiä kisoja. Ehkä keväällä joku ennen treiliä MM-kisoja joku kisa vielä. Ja tosiaan mulla on nyt tuossa helmikuun lopussa niin Doi Intanon se 50 kilsaa, minkä juoksi edellisenäkin vuonna 2017, niin se on 50 kilsaa Taimaan korkeammalle vuorelle juostaan tietä pitkin. Se on oikeastaan pelkkää ylämäkeä kuin 50 kilsaa. Se kisa on tässä mun seuraavana. Sitä kohti nyt tässä treenataan ja sitten sen jälkeen Trail MM-kisat. Mutta eikä siinä. Mitäs muita tavoitteita? Nämä on juoksuun liittyviä. Tietysti terveenä pysyminen on tärkeää, että kehittymisen kannalta ja muutenkin, että pystyy juosta noita pitkiä kisoja. Pitää olla. Tän viime vuonna olen tosi tyytyväinen siihen, että pystyy niinku ottaa tosi iisisti kisojen välissä. Maltoin suht hyvin paitsi karhunkierroksen ja palleksen välissä vähän innostuin liikaa treenaamaan, mutta muuten aika hyvin pystyin pitää itteni kuosissa ja olin sitten palautuneena ja virkeänä kisoissa, mikä poikisitte hyviä tuloksia kyllä. Terveen pysyminen.
viime vuonna mä juoksin, mulla tuli kilsoa joku 6800 kilsaa. Tänä vuonna yritän saada vähintään saman verran, ellei sitten 7000 tai vähän yli juoksukilsaa. Se semmonen tavoite ja siinä oikeastaan juoksutavoitteet. Sitten YouTube-videot. Haluan jatkaa tehdä näitä videoita. Haluan olla vielä säännöllisempi. Pyrin siihen. Mä oon keskimäärin tehnyt noin yhden videon noin 6 päivässä, joka on mun mielestä vähän turha vähän. Saisi olla enemmänkin, mutta sitten taas nyt kun perustin yrityksen ja muutenkin aika kiireistä, niin se on mun mielestä ihan hyvä rytmi, jos saa semmoisen vähintään se yksi video viikkoon, niin sillä tavoitteella. Ja sitten myöskin, mitäs muuta? Joo. Halutaan kasvattaa MP:n kanssa, siis Mikko-Pekka Rautiainen, kenen kanssa perustettiin tuo meidän juoksuvalmennusyritys, jalanjälkijuoksuvalmennus. Halutaan kasvattaa sitä. Mä oon nyt jo oikeastaan aloittanut tekee ihan täyspäiväisesti valmennusta. Mutta halutaan tietysti kasvattaa vielä yritystä. Saada lisää asiakkaita ja tehdä paremmin duunia. Koko ajan paremmin. Koko ajan kehittyy ja yritetään saada palautetta mahdollisimman paljon meidän asiakkailta ja muiltakin. Ja kehittää sitä kautta meidän tekemistä. Jotta me pystytään palvella mahdollisimman hyvin meidän asiakkaita. Se on oppimismatka koko ajan. Esimerkiksi mulla ei ole mitään koulutusta valmennukseen, että on ihan niinku kokemuspohjalta, mutta tässä oppii tosi paljon koko ajan. Ja mun mielestä tää on paljon parempi oppimistapa kuin se, että menisi johonkin koulupenkille tai johonkin kurssille. Mutta siitäkin voi olla monta mieltä, mutta oma kokemus on se, että tälleen sitä tekemään sitä oppii vaan, että kun lähtee tekemään vaan rohkeasti ja näin, niin siinä sitä oppii, kokemus karttuu. Mut siinä on tämän vuoden tavoitteet. Mä lähden nyt hörköttelemään tonne alas ja sit syömään vähän banaania ja lepäämään huomenna. Tarkoitus vetää vähän kovempi treeni. 30-35 min saa ylämäki PK:ta, vauhtikestävyystreeniä. Semmosta, mutta palaillaan taas seuraavalla videolla.